Tervetuloa Soundwell-videoihin. Tänään meillä on siinä mielessä erityinen jakso, että meillä on vieras Markus Venesalo, kitarajumalaa. Terve. Ihan hyvä. Tervetuloa tänne salongin puolelle. Nyt meillä on Markus Venesalo meidän vieraana ja on ensinnäkin ilo ja kunnia, että sä pääsit tänne. Kiitos. Vieraksi. Ihan on molemminpuoleinen tämä ilo ja kunnia. Se on mukava kuulla. Kahvikin maistuu. Ja kahvi maistuu oikeastaan erittäin hyvältä. Kehu. Äsken tuli jo hyvät kehut. Ihan, joo, on kyllä. On kyllä, joo. Jotain tehty oikein. Kyllä, joo. Tässä on niin kuin monta asiaa mennyt tosi hyvin. Kyllä. Kaikki kitaratkin oli mukana heti. Ja näin, että ei tässä ollut niin kuin... oli syöty. Joo. Minä olin ajoissa. Niin kuin homma on niin kuin valmisteltu niin kuin asiaan kuuluvalla tavalla. Heti ensimmäinen kysymys. Mitä sulle kuuluu tällä hetkellä? No sanoisin, että ihan hyvin kyllä, ainakin paperilla. Eikö teoriassa? Mutta käytäntöön se ei ole vain No just uutta musiikkia omalla bändillä ollaan tehty kovaa tahtia ja Janikin on ollut prosessissa mukana tekemässä videoita ja Kyllä. semmoista, että on ihan tässä ihan näillä näppäimillä olisi se ensimmäinen single tulossa pihalle ja ensi vuodelle olisi niinku toiveissa saada se seuraava levy sitten ja Mavon Safia-bändistä on siis nyt kyse tässä. Mä mietin just, että pitäisikö minun sanoa se. Niin, hyvä sanoa, joo, kyllä. Mutta kyllä. Nyt se on mainittu. Joo. Sitten, no tietysti freelancer-kitaristina erilaisissa kokoonpanoissa tässä nyt on tullut. Tuossa just täytin 29 vuotta. Ensi vuonna juhli. Ensi vuonna on sitten isot juhlat. Mietinkin, että jos saisi yhdistettyä sitten ne syntymäpäivät ja sen seuraavan levy julkkarit jotenkin. Semmoiset kunnon megakekkerit. Niin. Kyllä. Kyllä. Mitä nyt vuoden aikana sitten paljon päässyt soittamaan erilaisten suomalaisten artistien bändeissä, että Katri Ylanderin kanssahan. Niin se on pitkään jo kuitenkin ollut Ylanderin kanssa. No just ennen kuin korona alkoi, niin oli muutama keikka ja sitten ne vähän niin kuin jäi koronan takia hetkeksi ja siitä lähtien ollaan keikkailtu. Ja niin tosiaan tänä vuonna, viime vuonna, niin on ollut Katri Ylander, Annika Eklundin kanssa muutamia keikkoja. Eija Kantula, Mikko Mäkeläinen, Heikki Koskelo, Niina Åkerman. No Pepe Wilberiä pääsin säästämään yhdessä niin kuin kirkkotapahtumassa. Oi vitsi, legenda. Kyllä, Joo. se oli hieno kokemus. Joo. Ja kyllä varmaan niin kuin tuntuu, että vientiä on, koska niin kuin, jos ruvetaan puhumaan tällainen soittamista ja muutenkin. Niin, Ei kyllä. no kiitos. Sellainen kiusallinen. Se on kaunista, kun mies kehuu miestä. Niin. Mitä sitä muuta? Kaunista ja kiusallista. Niin kuin vähän itkette ja naurattaa. Niin. Siis voin sanoa, että on nyt ollut ihan hyvin keikkoja, mutta jatkoa ajatellen niin mahtuu kyllä kalenteriin. Että. Kyllä. Mutta voisi sanoa, että niin kuin osakkeet on noussut. No varmaan, joo. Sooloskapoihin olet osallistunut. Vissiin aika paljonkin ja sulla on tullut merittiä sieltä. Ja kyllä niin kuin mitä katsonut niitä videoita, niin on kyllä niin kuin ihan, sanotaanko, että ihan syystäkin. No kiitoksia.
Kohta, puhutaan siis kitaroista. Kyllä. Niin käydään läpi vähän noita kitaroita, mitä tuolla on, niin vähän fiilistellään niitä myös. Mutta niin, kerro vaan niistä skaboista. No tuo on just niinku ihan eka juttu oikeastaan on varmasti se, totta kai se näkyvyys, mitä sitä voi saada. Mutta sitten toisaalta siinä on myös kyllä se treeni tai tavallaan, että aina kun tekee yhden semmoisen osallistumisvideon mahdollisimman hyvin, niin tai ehkä jopa ennen kaikkea se, että kehittää itseensä. Se on niinku hito hyvä reenimuoto. Jos vaikka niissä ei pärjäiskään, niin silleen, se vaan niinku kehittää soittajana. Se joudut aika analyyttisesti kuuntelemaan itse siinä. Ja tavallaan joka ikisen nuotin, että se menee oikein ja oikein soitettuna. Niin. No kyllä. Jos on niinku minuutin pätkä, niin eihän siinä ole silleen, että laittaa, että no tässä nyt 100 kitaristia, jotka soittaa minuutin pätkä. Niin ei siinä ole paljon löysille varaa, että silleen ei sinne kehtoa silleen hirveästi heikkoja ääniä jättäessä niin kuin. Miten sä itse suhtauduit sit siihen, kun sä laitoit niitä, sä et varmaan arvannut heti, että sieltä tulee että niin positiivinen feedback siihen hommaan, niin miten sä itse suhtauduit siihen, että sieltä alkoikin tulee niin paljon positiivista palautetta ja tavallaan sitä näkyvyyttä? Olen minä osallistunut ensimmäisen kerran johonkin soolokissaan varmaan vuonna 2016, että no silloinhan se oli tosi silleen, että saatoin vaikka osallistua yhdesti 2016, sitten 17 ja 18, ehkä yhdesti vuoden aikana. Silloinhan nyt ei tavallaan niistä mitään kuulunut, mutta ekaan kerran tuli se voitto tuommoista Tonefesti ja Radio Rockin järkkeimmästä kisasta, Kitarajumala, kilpailu. Tässä on meidän otsikko. Kitarajumala, joo. Siis teksti tuohon. Meillä on se tuotteen ääni. Kitarajumala. Mietin, kun voisi olla itse, kun äänittää Jumala. Kiitos, siitä kuuluu niin kuin varmasti Petri Materolle, Taneli Rantalalle ja sitten Kiko Loureirolle. Että Petri Matero varmaan silleen niin kuin Tonefestiä halusi tavallaan niin kuin markkinoida sillä kilpailulla silloin 2024 keväällä ja järkkäsi siihen ympärille sitten Radio Rockin kanssa yhteistyössä tuon kilpailun. Ja sitten tosiaan Kiko Loureiro valihti siellä 5 parhaasta finalistista niin kuin tämä minun soolon sitten voittosooloksi. Kiitos tästä tittelin keksimisestä. Niin kuin varmaan, en tiedä kuka se näistä nyt on sitten keksinyt sen, mutta ihan hyvä, siis on ollut ihan hyvään käyttöön se on päässyt. Ei ole termejä, ei ole turhaa jäänyt mujumaan niin. pöytälaatikossa. Miten itsekriittinen sä oot? Liian varmaan. Joo, kun ajattelee sen, että no tää on niin subjektiivista silleen. Monesti kun on jossain asiassa hyvä tai todella hyvä, niin sitä alkaa tarkastelemaan sitä tekemistä jotenkin vieläkin analyyttisemmin. Niin. Ja sitten niin kun asiat, mitä ei vaikka vuosi sitten, tai jos pystyisi kelaamaan vaikka vuosi sitten taaksepäin itteensä, niin sitä katsoisi sinne vuoden päähän, että vitsi mä oon kova. Mutta sitten kun sä oot siellä vuoden päässä, niin sä ajattelet, että en mä olekaan niin kova. Niin. Se oma ajatus ja semmoinen kuva, niin ei se niinku todellakaan ole mikään, että kitarajumala tai niinku silleen, että kyllä mä ihan ajattelen itteeni ihan tavallaan keskiverto kitaristi, joka vaan näkee pikkusen enemmän vaivoa kuin ehkä moni niin kuin muu vaikka johonkin näihin kitarakilpailuihin osallistu. Että kyllä mä pistän siihen niin kuin vielä vähän enemmän sitä vaivoa kuin ehkä moni muu. Mä luulen, että sieltä ne tullaan sitten nämä menestymiset sitten näissä. Toi on ihan täyttä asiaa, mitä sä puhut periaatteessa. Se on sitä ajankäyttöä ja sitä priorisointia, mikä on tärkeää. Niin varmaan. Et se on fakta, että jos sä haluat olla jossain hyvä, niitä tunteja täytyy vaan tulla. Se on vaan tosi asia. Ei siihen ole oikein niinku oikotietä. Niin. Ja se on aina just tämä, että on se tavallaan päämäärä sillä reenillä, että on se video. Että siinä aina kun treenoo jotakin tai soittaa, niin sillä on niinku selkeä maali tavallaan sillä jutulla, että se on niinku valmis video tai joku. Että mä nimenomaan panostan just niinku siihen yksittäiseen juttuun aina mitä teen. Silleen, että tekee sen niinku mahdollisimman timaattisesti. Ei se varmaan niinku sen kummasempaa ole.
Niin on loppujen lopuksi hyvin yksinkertaista. Rennot sä päivittäin kuitenkin? No kyllä mä sanoisin, että no sanotaan näin, että melkein joka päivä silleen, että jos on kuukaudessa 30 päivää, niin että 28 päivää vaikka niistä niin kuin on kitara kyllä Joo. kädessä. Harvassa on ne päivät, että se ei käy. Onko se enemmän semmoista, että sä jammailet jotain vai onko se joku tietty treeni, mitä sä käyt läpi vai millainen sulla sitten on se niin kuin? No monesti se on just silleen, että no saattaa Instagramista esimerkiksi löytyä joku, siellähän joka päivä ainakin itselle työntää jotakin ihan uskomattomia pätkiä silleen, että miten hitossa tuo tekee tuon, niin sitten yrittää esimerkiksi sitten matkia jotakin muuta ja tönniä juttuja ja jossain vaiheessa sitten niitäkin yrittää sitten vaikka, kuvaa vaikka niin kuin story, että treenaa sitä juttua. Sitten siinä on edes joku tavallaan pieni niin kuin määränpää sillä jutulla. Pitkältihän se männöi se ajan käyttö myös tässä freelancer-hommassa siihen, että tämä viikon aikana vaikka 3 eri ohjelmistoa, mitä pitää soittaa, niin sitten eihän sitä kerkiä sitten jotakin uuden tekniikan treenaamista ennen siinä vaiheessa kerkii, vaan se on silleen, että no niin 105 ja mitenkäs nämä menikään. Iso osa menee kyllä suoraan lapusta, mutta sitten sielläkin on se 20%, minkä takia pitää niinku tsekata koko ohjelmisto läpi, että niinku saapi ne vaikeimmat kohdat, mitkä ei sitten niinku primaavistona pelää. Tuosta tulikin mieleen, että vaikka on niinku tavallaan isolta osalta näin se yksinkertaista, on siellä niinku monimutkaistakin juttua. Jotenkin miettinyt kun myös opettanut jonkun verran. Niin sitten, kun no ei ehkä vielä ammatillisella tasolla olevat opiskelijat, ne ajattelee, että tämä on niinku yksinkertainen ja helppo. Voipi olla yksinkertainen, mutta se ei tarkoita, että tämä olisi helppo niin kuin samaan aikaan. Musta tuntuu, että se on vähän semmoinen loukku, mihin kanssa. Siis itsekin on monesti siihen tipahtanut, että on joku juttu, mikä on pitänyt ja silleen kuunnellut, että tämähän nyt on ihan helppo. Sitten kun sitä lähtee treenaankin silleen, että tämä ei todellakaan ole helppo. Aina se soittaminen on vaikeaa kuitenkin. Niin, tai on kokenut se semmoiseksi asiaksi. Niin ja se on vähän niin kuin, että kuka sitä tarkastelee sitä soittamista. Että jos se on se itse, niin sä katot se oman filterin läpi sitä soittamista ja sit sä ajattelet, että se ei ole oikeasti helppoa. Kun jonkun muun mielestä se voisi. Jos mä itse katsoisin, kun sä soit, niin mä voisin miettiä, että näyttää helpolta. Niin. Mutta ei se ole helppoa. Niin. Tässä on ihan sama kuin kuka tahansa, mikä on hyvä jossain asiassa, niin saa näyttämään se asian niin helpolta. Niin. Kun tekee niin rennosti ja silleen tavallaan jotenkin vaan leikkien. No niin, sen koko nimenomaan, toiminnan ja sitten vaan vetelee. Sitten se tulee silleen, että no on se helppoa, kun se osaa. Niin. Helppohan se on, kun on harjoitellut. Ja tuossa on varmaan sama juttu kuin niissä soolokilpailuissa, että siinähän näkyy vaan se sun niin kuin suoritus, se minuutin pätkä. Mutta eihän siinä näy se kaikki ne tunnit, mitä sä oot käyttänyt siihen, se homman treenaamiseen ja hiomiseen ja kaikkeen, että kuinka paljon siihen on mennyt aikaa. Kukaan ei näe sitä. Niin, kyllä. Miten sitten, mä siis katsoin kanssa, että siis tämä Jared Dines, miten se nyt lausutaankaan, tämä YouTuber, ja se on kanssa noteraannut sut. Mitä kautta se oli? No ekahan oli se, kun se haki siihen Biggest Shred Collab in the World 7. Niin se haki siihen niitä kitaristeja. 5, jotka se itse valihti ja sitten 10 yleisöäänestyksellä. Tosiaan niin se valihti niin kuin yhtenä minut sitten, mutta sitä ei ole vielä julkaistu, mutta se varmaan tulossa tässä, kun nimittäin tuo tapahtui jo helmikuussa tuo valihteminen. Se laittoi jossain vaiheessa just, että kun ei ole saanut kaikilta niiltä artisteilta, joilta haluaisi pätkiä, että se niin kuin sitä on venyttänyt sen takia. No just vaikka Kiko Loureiro on ollut mukana muistaakseni. Ja ihan tämmöisiä niinku ykköskitaristeja on. Mutta se on vaan parempi itsellekin, että mitä paremmassa seurassa niin just siinä näin, kovien seurassa siellä. Niin. Ja tosiaan tuohonkin oli niinku joku yli 1000 hakijaa, mistä niinku 15 valitaan. Että. Mitä sä oot mieltä niinku kitara tämmöistä, tiedätkö silloin kun kitara oli enemmän niinku muotia, silloinhan tuntui, että oli näitä kaikkea niinku Yngve Malmsteen ja Steve White, niin nehän veti isoja rundeja ja tälleen. Se oli jotenkin se koko kitara niinku. Oli vielä kitarasooloi. Niin kuin oikeasti ne oli juttu biiseissä olla ja kitarasooloi. Onko se vähän tulossa jotenkin takaisin? Totta kai on. Kyllä on. Sä oot nyt tässä niinku sanansaattajana ainakin Suomessa. Joo, kyllä se on niinku.
Tai sehän on jo periaatteessa ihan vähän tullutkin, mutta niinku, Se on taas uutta soundia. joo, sen niinku Niin, tietää, joo, kun sen tietää, se vaan, kyllä sen tuntoo, Joo. että se on tulossa. Ihan sille Joo, on se ja tähän perustuu ihan Tosi faktaan. tapahtumia. Niinku, Täyteen tästä on faktaan. tehty niinku kliinistä tutkimusta. Kyllä. Joo. Ja kyllähän niitä, mä en muista kenen kanssa mä juttelin, mutta joku, joka tiesi asiaa, niin sanoi, että muksut on enemmän ruvennut soittamaan nyt instrumentteja. No se on kyllä hyvä. Joo. Mutta on siis, tää nyt ihan off topic, mä eilen siis himas, kun lapset leikki ja puuhas kaikkea, niin mä soitin ukulele. Silleen, Niin. niin siis se, että kuin nopeasti mä pystyisin vaan niinku tekoälyllä tekemään biisin. Mutta se vaan, että mulla oli se mun ukulele ja mä soitin jotain yksinkertaista melodiaa, niin kuin kivaa se oli. Siis vaan ihan pelkästään, niin kuin jos miettii, että kuin vaan hauskaa, että mulla oli se soitin, mä vaan soitin jotain, tein jonkun biisin siitä niin kuin lennosta. Että se vaan se hauskuus siihen sen instrumentin soittamiseen, niin se on... No on siinä jotakin varmaan niinku primitiivistä Siinä semmoista. on, siinä on joo, sit saa ihan eri tavalla irti. Ja sitten varsinkin, jos niin kuin liveenä soittaa, niin se on niin kuin se tilanne, tavallaan se hetki, se niin kuin kaikki mahdollinen, mitä siinä huoneessa tapahtuu justiinsa silloin, niin sitähän ei tosiaan tuolla tekoälyllä ainakaan vielä pysty tekemään. Kuulemma. Niin. Se olisi hauska tietää, millä tavalla pystyisi, Niin. jos pystyisi. Niin. Että niin kuin mitä se, koska se on kuitenkin niin se, mitä sinä tunnet ja mitä sinä teet. Se on niin sitä yksilöstä kiinni. No kyllä. Niin Ja sit miten se on sitten vähän- sulla on sille toiset ihmiset, jotka on vielä sille sulle tavallaan vastine, sille sun soittamiselle, olemiselle vielä, siellä. Niin. Kyllä. Mutta toisaalta ei varmaan 50 vuotta sitten ole pystytty kuvittelemaan tätäkään mikrofonia, joka mulla on tässä tälleen niin kuin, silleen Niin, että me pystytään vetämään täällä niinku omaa showta. Niin silleen. Mutta kuitenkin sillä on minun mielestä just ihan oma arvonsa sillä, että ihminen soittaa liveenä jossakin. Siis tämä nyt on ihan oma perstuntumo, eli kliininen tutkimus tästäkin asiasta. No joo, no ehkä pystyy tekemään Spotifyhin silleen nappia painamalla parilla promptilla biisin, mutta nappia painamalla ei pysty sitä tekemään, kun joku menee bändi soittamaan jonnekin liveenä ja vettää siellä niin kuin siinä hetkessä jotakin. Tai ei ainakaan itsellä ymmärrys riitä vielä, että miten sen voisi. Niin kuin, sillä on niin kuin oma arvo sillä pelkästään sillä. Ja totta kai myös musiikin tekemisessä on niin kuin julkaistavassa musiikissa on niin kuin minun mielestä oma arvo sillä, että se on oikeasti tehty. Ja varsinkin nyt, kun tuo seuraava levy on tulossa, niin siihen ei niin kuin AI, siihen ei niin kuin sotketa millään tavalla, että se eka levy omalla bändillä, niin no joo, no silloin oli niin kuin ihan uusi juttu, että nyt on tämä AI, että on niin kuin siistiä niin kuin levyyn kanne tehdä vaikka, että on jotakin AI-avustusta siinä. Joo. Seuraavassa levyssä niin kuin siitä tehdään niin kuin arvo ja juttu, että AIlla ei ole niin kuin mitään edes niin kuin somepäivitystä avustettu sille. No ehkä se on tehty. Ollaan mutta, niin kuin, mutta silleen, että viimeinen niin kuin ihmisten tekemä musiikki, mitä löytyy sitten, kun Terminaattori tullaan. Niin. Arska. Mutta hei, tuosta tuli mieleen se, että mä veikkaan, että nyt kun on tekoäly ollut jonkun aikaa, niin me ollaan eletty vähän semmoista kuheruskuukautta sen tekoälyn kanssa. Nyt ehkä alkaa tulla semmoinen vastareaktio myös siihen, että alkaa tulla just näin, että tekoälyä ei nyt käyttää niinku yhtään missään. Niin. Mutta mä ajattelen silti, että se on edelleen se hyvin harva varmaankin. Että Niin. Niinku, mutta minun mielestä Niin. Että vähän niin kuin periaatteesta, kun tehdään levyn kanssa, niin se on joku, joka taiteilija on niin kuin oikeasti sen tehnyt tai valokuva ja ottanut. Jopa siihen. Mä sanonut jopa. Joku oikeasti, en voi ymmärtää, mutta jopa siihen. Mutta onko sitten nyt tullut, on siis ollut se, että yli nauhoitetaan levy, eli tehdään suoraan, niin kuin, ettei käytetä mitään digitaalisia laitteita, niin onko se nyt niin kuin sama asia, että ei käytetä tekoälyä? Niin, varmaan siitä on tullut se. Taiteellinen valinta. Vähän niin kuin just putkivahvistimet Joo, versus kyllä. digimallintava. Joo, niin se on niin kuin uusi. 80-luvun podcastissa on käynyt ihan sama paska läpi. Että miksi tätä täytyy nyt hokea vielä 40 vuoden jälkeen? Aina tulee uusi juttu ja sitten joku on sitä mieltä, että se on huono. Joo.
Nyt Markus, kun sulla on tuo kitara, niin mä mietin, että pitäisikö meidän katsoa vähän noita kitaroita. Mitä kaikkea sulla on nyt niinku täällä mukana? Onko tää sinun ykköskitara periaatteessa? Kyllä mä tällä on soittanut viimeiset... Vähän on kertaa. Olisinkohan ostanut käytettynä 2018 vuonna tämän kitaran ja oikeastaan niin tällä on soittanut suurimman osan keikoista. Stratocasteri. Toi näyttää tosi armottomalta kitaralta. Niin. Silleen, että tulee semmoinen fiilis, että tuolla täytyy oikeasti osata soittaa. No hyvä. Joo. Asiahan ei ole niin. Mutta se näyttää myös, että silloin on soitettu. Että silloin on soitettu paljon. Joo. Kyllähän tässä on vähän, että pitäisi niinku käydä vähän huollossa esimerkiksi. Siis tässä on kierteet, mutta ei ne niinku... Mä tykkään suhteellisen kirreillä pitää mä tykkään, että tuo vähän kelluu tuo talla, että saapi niinku kivaa tämmöisen molempiin suuntiin. Mutta mulla on suht jäykällä ja sitten joskus tullut aika rajullakin kädellä jotenkin niinku vedettyä jotakin. Niin. Otetaan vähän tämmöistä soittotekniikkaa fiilistelyyn. Joo. Miten sulla esimerkiksi, niin kun, mietit sä tosi paljon jotenkin vielä edelleen niin kuin plekun kulmaa, niin kuin pikkauskulmia, vai onko ne niin kuin sulla jotenkin niin takaraivossa sä tiedät? Joissakin hankalissa jutuissa, mutta silleen, että jos mä niinku keikalla soitan tai teen sen lopullisen kilpailuvideon tai jonkun, niin ei niitä silloin enää voi miettiä. Mutta sitten jos ei niinku rupea lähtemään joku asia, niin oli joku tuommoinen ihan yllättävän yksinkertainen juttu, niinku, mikä osoittautui vaikeaksi tuossa ihan pari päivää sitten. Mutta siis periaatteessa niin kuin uusia tommosia niin kuin patterneja tai likkejä tai muuta, niin sitten sitä alkaa sitä pikkausta ja kaikkea miettiä. No mikä kyllä. nyt ihan loogista, että tämä oli tosi tyhmä kysymys myös. Ei ollut. mutta joo. Miten sitten esimerkiksi tuossa, kun katsoin tuota sviippausta, me puhuttiinkin tästä aikaisemmin, niin kuin se demppaus-sviippaus. Että mä Niin. kuulin tuossa, että siellä oli, niin kuin sä kävit paljon, sä niin kuin Niin demppasit ne joo, se sviipit. on vähän uusi juttu itsellekin. Tai jos Just haluaa näin, niinku kyllä. sviipata tavallaan perinteisesti. Tuossa ei ole niinku demppiä niin paljon. Mutta sitten tuo, minkä näytin, tässä on niinku... Niin tätä minä olen harjoitellut nimenomaan demppaamalla. Että en mä sille edes varmaan osaa soittaa tätä mitenkään järkevästi demppaamatta. Tuntuu ainakin, mutta se on niinku eri huonosti, jos kuuloinen. meni. Niin, kyllä. Et huomaa kyllä selkeästi, että jätkä ei ole reenannut. Niin. Mutta on kiva toi rapina, toi Niin on, joo, dempin ja se siis rapina. Ja sitten mä voin miettiä, että kun se särö on semmoinen just niin kuin, että just niin ja silleen saa sitä säröllä että se on tuo- niin, kyllä. hyvin kliiniä säröjä, semmoista niin kuin, Niin. ei mitään semmoista high gain, vaan semmoista, niin se oikein ropii se. Se Kyllä. on oikein sateen ropinaa toi sweepi. Niin. Joo. Piro Dussias, semmoinen joku 25-vuotias kitaristi, on silleen just vähän uudistanut noita sweep- ja ekonomipikkausjuttuja ja kaikkea semmoista. Tosin abasit ja tämmöiset on vähän ihmetellyt, että joo, miten tuolleenkin voi tehdä silleen. Okei. Sitten itsekin vähän kahtonut siltä jotakin juttuja ja tuo on just tuo demppaus ehkä tuommoisiin sweepeihin tullut tuolle, että mä niinku päästän nuo joo. koska sitten se menisi jo vaikeaksi. Ja tuossakin pääsi tuo demppi. Ehkä siinähän tulee se pull off. Niin. Niin sitten se vaatii kuitenkin jonkun verran voimaa, koska jos sun täytyy pikata myös se, niin eikö se muutu se koko niin kuin pikkaustekniikka myös siinä? No tavallaan, joo, se vähän tuolle omalle tekniikalle silleen epämukavasti niin kuin vaihtui se pikkaussuunta vaan, että vaatisi niin kuin 100 tuntia ja niin 100 tunnin päästä jotellaan uudelleen. Sulla on nyt, kun sulla on kertonut näitä voittokitaroita, niin mitä kaikkea sulla nyt on? Sulla on niin kuin 2 skapasta käytännössä voittokitarat. Sitten sulla oli yhteistyössä F-musiikin kanssa on toi akkari tuolla. Joo. Pitäisikö ottaa toi akkari tosta? Otappa se sieltä ja
halusin nimenomaan tämmöisen akustisen, minkä huoti helposti laittaa suoraan linjaa. Tämä ei myöskään lähde niinku oikein millään kiertämään. Niin, että se on käytännöllisyys. Joo, tämä on niinku, mä ajattelin, että köyhän miehen kodin. Että ei ole kodini. Mutta akustinen sointi on tosi niin kuin minimaalinen. Niin on. Joo. Tosi jännä sound. Mä olin just mietin, se on aika niinku diskanttinen. Joo. Ihan kuin se olisi jo vähän vahvistettu. Että se tuli Niin, semmoisen pienen vahvistimen. Niin, mulla tuli ihan sama fiilis. Pienen kaiuttimen läpi Joo, tuossa. Joo. Nylon-kitarassahan on just tämä tämmöinen vertikaalinen vibraatto niin pääsee oikeuksiinsa. Tämmöinen. Joo, eli niin, kyllä. Eli niin kuin viulullahan se on just, tai niin kuin noilla joussoittimet. Niin, Joo. kyllä. Ja se on niin kuin nylon-kielissä hauska, että se saapi tehtyä tosi vahvasti verrattuna sähkökitaraan. Joo. Mutta niin kuin, tämä on muuten yllättävän painavaa, kokeilkeepa. Oho, joo, Tai siis on vois kyllä. sulla, Joo, että- että on paljon kevyempi. Aika, siis paksu on tämä kaula. Niin. Joo, oli itsellä vähän totuttelu. Glasaarikitarassahan, se on varmaan niin kuin glasaarikitaran tyyppinen kaula. Niin, joo, kyllä. Mutta soundi on tosi jännä. Se on niin kuin, Joo, tälleen akustisesti. joo. No miten sitten siellä on sitten, meillä Framillakin tuolla esillä toi, Joo, tämä on Legator Guitars. Järjesti viime vuoden joulukuussa semmoisen Super Shred 2024 kilpailun, missä oli palkintona tämä. Tuleeko sulla käytettyä, kun tuo on kuitenkin 7, niin tuleeko sulla sitä matalinta kieltä käytettyä? No yhdessä videossa, minkä on tehnyt, niin joo. Jotakin tienttiä. niin, tämä nolla tuli soitettu. tehtyä sitten semmoinen demovideo Joo. sitten Legatorille tällä kitaralla. Mutta tossa on se, että mä tykkään ihan pirun paljon siitä, miltä tuo näyttää. Se on Joo. niin kuin, siinä on jotakin, se on tämmöinen maalaus. Joo, Kyllä. Joo, tosi maalausmainen. Sitten sulla on tuolla toi Stramberi. Joo. Eli tämmöinen vissiin vähän niin sanotusti karvalakkimalli. Siltä se näyttää. Ei ole lapa on jätetty pois. Joo, tää on vähän niin kuin just kuluissa säästetty ja tälleen. Siis tässä on niin kuin jännä siis tämä kaula, tämmönen. Se on tosi siisti, Joo. tämmöinen tumma puuväri. Tosta näkee hyvin. Jännä tämä, joo. Ja tosiaan silleen voisi jonkun mielestä olla niin kuin erikoisen näköinen. Mutta mä tykkään tosi paljon tuosta niinku siis kaikesta tuosta niinku värityksestä. Siis toi niinku, mä en tiedä miten sanotaan, mutta toi niinku miten se toi viimeistely Niin. tuossa Joo, se on värimaailmassa tosi on tosi siisti. Se on jotenkin tosi proon näköinen. Mattapintainen. Mulla on ihan pakko. Otat sä ne vierekkäin? Brother from another mother. Eli tuo on niinku, tämä on niinku jotenkin, tuo on niinku kalliimpi. Siinä on eri mikit. Joo, tää on ehkä joku 2200. Niinku tämä on jotenkin siinä 1,000 euron. Mä en tiedä niinku Mutta en tiedä mikä sitten, mistä se ekstra tonni Niin. tulee. No miten niinku, onko niinku vaikka täällä erinäköistä? No ei kun ihan, sulla on aktiivimikit siinä. Joo, täällä on noin Fishmanit. No. Ai niin, sulla on temperoituko se? Joo, mä en Ei tiedä, oo. mitä se on. Vai onko se temperoitu? En minäkään tiedä. Joku meidän katsojista ihan varmasti tietää tämän tasan tarkkaan, mikä Niin. tää on tää, mutta... Hieno virettä on niinku sillä varmaan. Joo, niin siinä on joku semmonen. Haluatko ottaa tuosta AB-vertailun? Joo. Ihan siis tuntumalta tosi samaan tuntunen. Tietysti vähän outo tuo omalle. En ole ikinä soittanut tämmöisellä, missä on vinot laahot. Joo. Vinot vei. No ihan vinolla. Tämä on ehkä, Vinolla, että onkohan tämä lapaakin on niinku, katkenut. ehkä niinku, vähän ehkä kevyempi. Tykkäätkö sä siltä? Mutta tämä pitäisi niinku säädettää. Joo. Mähän säädätin tämän itse. Joo. Että Joo, mutta niin nämä mikit, tykkään niin tästä, miten tässä on tehty nuo väliasennot. En tiedä, onko niissä jotakin puolituksia tai jotakin, mutta kun niin tosi kiva kuuloisia soundeja on kyllä väliasennoissa ja kylläpä noissakin ihan ei-väliasennoissa. No mutta enpä tiedä, eikä tästä sen enempää. Joo. Vai? Se on hyvä. Se on semmoinen. Niin. Se on hyvä.
Nyt on niin kuin nyt, mutta entäs nyt sitten tulevaisuudessa? Joo, hyvä kysymys. No nyt on itse asiassa tulossa, Rockwaylle on tulossa kurssi meikäläiseltä ja tammikuussa kuvataan se ja no just F-musiikin kanssa yhteistyökuvio on tuo Ortega Akkarin kautta ja varmaan jatkuu tulevaisuudessakin. Ja sitten on tulossa uutta musiikkia omalta bändiltä. Kovasti sitä ollaan työstetty nytten. Ja keikkailu jatkuu freelancerina tietysti. Miten sitten sulla oli se kliniikkahomma myös? Ai niin. Joo, no sehän nyt marraskuussa. Niin Pohjois-Savon kirjastoissa kaikille avoimia kitaraklinikoita. Hirveä metelikin. Niin, kirjasta. Minä yritän lukea tämän päivän lehteä. Missä tämä klinikka voitaisiin järjestää? No kirjastolla. Niin, paras paikka. Niin, Pohjois-Savon kulttuurirahastolta sain semmoisen apurahan tuohon. Niin järjestän nyt sitten 8 kitaraklinikkoa tuolla Pohjois-Savon kirjastoissa sitten. Ja ilmasta on kaikille, jotka tulee paikalle ja siellä juttelee. Maksullista niille, ketkä ei tule. Niin. Käytännössä se on. Niin. Siinä on semmoinen sakko kaikille. Mä oon kontaktoinut aina paikallisia kouluja ja semmoista. Niin joo. Mutta kyllä luulisi, että tommonen ihan oikeasti niin vetää kyllä porukkaa. No, niin kiinnostaa. Joo, nimenomaan kyllä. Kiinnostaa. Ja plus sitten se, että kun yhtään niin perehtyivät, elleivät ole jo, niin kyllä niin heti huomaavat sen, että nyt niin kannattaa ehkä mennä paikalle. Joo. Niin, varmaan. Huono ottamaan kehuja vastaan. Heti kiusaantuu. Se on hienoa, että sä teet tätä jotenkin niin omana ittenäs. Niin. Että sä et yritä ottaa minkälaista semmoista niin kuin, vähän niin kuin jotenkin rokkarin semmoista roolia. Niin, tai niin kuin mitään semmoista, vaan sä niin kuin, noin niin kuin somesisällöt ja kun Markus alkaa puhumaan, niin se huomaa, että Markus alkaa puhumaan. ja se on nimenomaan, sulla on niin kuin brändi kunnossa, sanotaan näin. Se on siellä, missä kuuluu olla. Oma itsensä. Niin. Ja se kantaa pitkälle. Toivottavasti. Kyllä varmasti. Jaksaa vaan painaa. Tästä päästään oravan pyörän sulku. Eikö mikä pyörä? Oravan pyörä suoraan oravan pyörä. Mikä hiirenloukku? Aasin pyörä. Tässä kun sä sanoit, että täytyy tehdä paljon duunia. Niin, että sitä tuuria tulee sitten. Tuuria, kyllä. Niin just, koska kaikkihan se on aina tuuria. Niin on kyllä just. Koska se on niin kuin loppujen lopuksi, niin ei se ole muuta kuin painaa niin kuin päänsä sohvalle ja kyllä se tuuri. Kyllä se tuuri vielä. Joo. Tämä oli kyllä mahtavaa. Sä olit ensimmäinen meidän vieras tässä. Kiitos, mikä kunnia. No, joo, tämä oli kunnia myös meille. Ihan oikeasti siis kiitos, kun sai tulla. Kiitos, kun olit täällä. Arvostan ihan silleen rehellisesti. Kyllä. Ja ihan kyllä, niin kuin tiedät, niin molemmin puolin. Ihan molemmin puolin. Tällä on kuitattu sitten ne sinun muut videot, mitä oot kuvannut, niin kuitattu sitten niin kuin tavallaan velat, että tulin tänne sinun vieraaksi. Kuule, tää on kerrottuna vaan velkaa enemmän. Mut joo, käykää tsekkaamassa Markus Venesalo. Se löytyy Wikipediasta. Joo, käykää tsekkaamassa Wikipediasta. Se oli aikoinaan semmonen, mä muistan, niin aina kun googlasi jonkun ja sillä oli Wikipedia, oli sille, että niin. Nyt on this guy is serious. No kyllä mä silloin, kun huomasin, että oli tullut Wikipedia-artikkeli, niin kyllä mä ostin holittoman skumppapullon. Missä et ollut sinä, joka sen kävi kirjoittaa. Niin, se on joku ulkopuolinen kävi kirjoittaa. Joo. Käykää katsomassa Markuksen Wikipedia. Jos joskus, niin nyt kannattaa käydä. Joo. Ja muutenkin seuraamassa Markusta. Mutta hyvä, kiitoksia paljon ja kiitoksia kun katsoitte. Ja kohti seuraavaa videota. Moi moi! Moikka!